Moi kaikki, mä oon Fati. Mä oon 17. En ole. Okei. Okay. Mä oon 28, mutta mä näytän 17-vuotiaalta. Ja se menis läpi ihan helposti. Sen takia kaikki mammut valehtelee niitä ikää. Ette te usko kumminkaan. Okei, mä olen 15. Missä se yläaste on? Mä olin 15, meidän luokalle tuli joku kurdijätkä. Ja sit se oli jossain historiatunnilla silleen, että aah joo, mä muistan kun Berliinin muuri kaatui. Se oli siellä kuvassa siellä Gorbatšovin takana. Hohtoleffas. Kohta mä vaihdan seuraavaan kaupunkiin.